Hyvää iltapäivää. Mä olen Keski-Helsingin musiikkiopiston rehtori Petri Aarnio ja mulla on äärettömän suuri ilo toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän Tuulenpesijät-projekti kenraaliharjoitukseen. Ja me ollaan nähty koko vuosi muutaman kerran, mä sanoisin 10 kertaa yhdessä tässä näin ja pistetty kasaan sitä kaikkea luovuutta ja mielikuvitusta, mitä lapsilla ja nuorilla syntyy. Ja tässä on tosiaankin meidän 6-12-vuotiaat lapset. Teillä on siellä lapuissa lukeekin, mistä tässä on kysymys, niin turha mun on tässä puhua, vaan annetaan lasten kertoa, mitä heidän mielessään liikkuu. Tervetuloa. Olipa kerran paikka nimeltä Tuulenpesä. Tuulenpesässä ei ollut satanut pitkään aikaan. Siellä oli vakavia ilmasto-ongelmia, koska sateen henki oli suuttunut auringolle. Ennen he olivat parhaita ystäviä, mutta sitten heille tuli riitaa siitä, kumpi oli parempi. Aurinko alkoi porottaa uhmakkaasti ja lähetti paikalle rytmituulen.
Aurinko lähettää uljaimman soturinsa Kutikutin taistelemaan sateen kätyreitä vastaan. Hän vaeltaa metsässä, kunnes säikähtää vastaan tulevaa sietämätöntä troll-kukkaa ja hyppää kaivoon. Kaivossa on kylmä ja litimärkä Kutikuti ärsyntyy vesitippojen tipahtelusta. Kutikuti aavistaa pahaa ja pian selän takaa kuuluu hirmuinen karjaisu. Sateenkätyri ilkeä Ismomango on vallannut kaivon. Alkaa suuri taistelu. Kutikuti nostaa harjansa korkealle ilmaan ja iskee. Mutta geenimanipuloitu Ismomango vastaa samalla mitalla mutantti rantapalloa. Taistelusta ei tule helppoa. Kenen joukoissa sinä seisot? Jota pitkin Kutikuti kiipeää turvaan. Kiipeä sinäkin mukaan. Missä kaikki puut ovat? Tässä oli vielä äsken metsää, mutta nyt se on muuttunut aavikoksi.
Oho, sateen karkottaminen taisi olla liioitettu toimenpide. Velho, voisitko manata sateen takaisin? Sade ropise, suuren maailman halki, myös halki kuuman aavikon. Aurinko lausuu sateelle rakkausruunonsa. Vain rakkaus voi särkeä sydämesi. Ollaan ystäviä aina. Näin sade palasi takaisin tuulenpesään. Kaikki pelastuivat, sillä aavikoituminen pysähtyi. Sade ja aurinko elivät elämänsä onnellisena yhdessä elämänsä loppuun asti. Pois ja tuuli
nämä lapset ovatkin aplodinsa ansainneet, eli aivan upea, että olette tulleet kuuntelemaan tämän. Ja sekä tietenkin opettajat, jotka ovat olleet mukana tässä, ja vanhemmat, jotka ovat jaksaneet olla mukana kannustamassa, tuomassa ja viemässä ja tukemassa lastensa tässä hienossa harrastuksessa. Muuten huomasitteko, että täysin uutta musiikkia vuorosanoista alkaen, itse ohjautuen ilman ohjaajaa, yhdessä opettajien kanssa tehtynä, ulkoa soitettuna kaikki ja opeteltuna kaikki. Eikö se ole aika hieno juttu? Annetaan sinne yksi takana. Itse en olisi ollenkaan huolissani Suomen tulevaisuudesta, kun on tällaisia lapsia. Eikö vaan? Annetaan yhdet aplodit ja sitten lähtee kaikki pois kotia kohti tästä näin ja valmistautumaan seuraavaan esitykseen. Meillä jatkuu vielä tässä näin kello 18 konsertti, jonnekka ovat tervetulleita vielä sitten, jos tilaa riittää täällä salissa, niin tervetuloa vielä uusinta esitykseen tästä, joka on sitten se viimeisin ja sitten me päästään tuulenpesät puhkaisemaan pois. Kiitoksia kaikille.